Hei, Sana rakas. No. Heipä hei. Me taidettiin harhauttaa Sanni, Lari. Joo, mäkin pääsin livahtamaan kotoa ihan varkaan. On tää aika jännää. Ehkä liikaakin. Mitä se tarkoittaa? Ei, kun käy vaan vanhan miehen pumpun päälle tällaiset agenttihommat. Hei, mitäs jos me lähdettäis retkelle? Oltais yötä poissa, ihan vaan me kaksi. Ihana idea. Kävisikö Sladelle legendaariset kolimaisemat? Voitais verestää vanhoja muistoja. Lähdetäänkin heti huomenna. Mulla on kyllä töitä, mutta sehän on mun oma yritys. Kyllä mä saan järjestettyä vaan vapaat. Niin, just. Niin, just. No siinähän sä oot. Sua ei näkynyt Amandassa. Mä ajattelin pitää aamupäivän vapaata. On ollut aika rankkaa kotona pari viimeistä päivää. No voi hyvin kuvitella. Ja Helena, sinä jos kuka oot ansainnut vähän lepoa. Kiitos. Mulla on tässä oma lehmäkin vähän ojassa. Kun minäkin tarvitsisin vähän vapaata tälle illalle ja huomisaamulle. Onko sattunut jotain? Ei kun mä sain luokkakokouskutsun Enoon. Sehän tuli lyhyellä varoitusajalla. No joo, ehkä ne ei halua mua sinne ollenkaan ja sen takia tää kutsu jäi vähän viime tinkaan. Sähän oot illan kunniavieras. Ei, se nyt on vaan semmonen ihan tavallinen pieni illanvietto vanhojen luokkakavereiden kanssa. Mutta mulle se olisi kyllä hyvin tärkeä. No, mä hommaan sulle tuuraajan. Saat keskittyä muistelemaan vanhoja hyviä aikoja. Joo, just prikulleen siitä on kysymys. Kaveri soitti ja pyysi risteilylle. Ai, se vaan sattu. Munkin pitää lähteä tänään luokkakokoukseen Enoon. Ihan totta. Kai säkin oot Kalle lähes jonnekin. Joo, yövuoroa. Pärjätkö sä täällä yksin? Pärjään. On kuitenkin lukiossa. Anteeks, kulta. Tottahan sen tosat itsestäs huolehtia. Sit kun sä oot itse äiti, niin sä ymmärrät tän mun ainaisen paapomisen. No en, moikka Ida. Ja mun pitää pakata, ettei tuu kiire. Ai, luokkakokous. Joo. Tosi mukava nähdä pitkästä aikaa vanhoja kavereita. Aina niin kaunista. Oikein sielu lepää. Musta tuntuu, että mä olisin viimeinkin tullut kotiin. Sun kanssa se on niin hyvä olla. Niin sunkin. No niin, siinä olis herrasväelle. Ihanaa. Kiitos, Mosta. Juu, ja jos loppuu kesken, niin ei muuta kuin soitatte vaan tuonne vastaanottoon. Ahaa. No täällähän on mahtavaa palvelua. Ja mä tiedän, mistä mä puhun. Satun nimittäin Helsingissä omistamaan puolet erittäin tasokkaasta majoitusliikkeestä. Ja että oikein alan miehiä. Jaa. Sattuuko majatalon Amanda olemaan tuttu? No, harvemminpa tulee kyllä siellä pääkaupungissa käytyä, mutta tää täytyy kyllä laittaa korvan taakse. Ei, kyllä minä taidankin tästä nyt lähteä, niin herrasväki pääsee kuhertelemaan, niin oikein mukavaa iltaa teille. Kiitos.
Jaa. Pitäisköhän panna nämä makkarat heti paistumaan. Mulla on hetki vaan näin. Saadaan kerrankin olla kahdestaan. Ilman pelkoa, että joku yllättää. Kiitos ihanasta päivästä. Kiitos itsellesi. Maistoin. Pitäisikö laittaa kahvit kiehumaan? Oota vähän sottapytty. Ei. Kyllä nyt on parasta laittaa kahvit tulelle. Muuten tää homma lähtee ihan lapasesti. Mä vaikka näitä polttipuista. Ismo! Sun puhelin! Halo? Hitsit, mä painoin sen päälle. Kuka siellä on? Kristiina Pohjonen. Kristiina? Täällä on Helena. Miksi sä vastaat Ismon puhelimeen? Halo? Kristiina? Lähditkö sä Ismon mukaan sinne Enon luokkakokoukseen? Ei, kun Ismo unohti puhelimensa kotiin. Niinpä tietysti. Se mies on kyllä välillä niin hajamielinen. Aivan. Se on tuo tuoksukin tuolla ulkona niin huumaava, että meinaa lähteä jalat alta. Mitäs asia sulla olisi ollut? Työasioita. Mutta ne ehtii sitten, kun Ismo palaa takaisin. Asia selvä. Kuka sieltä soitteli? Ja vielä mun puhelimeeni. Helena. Me ollaan täällä salaretkellä ja sä meet ja vastaat mun kännykkään. Mähän sanoin, että se oli vahinkoa. Sitä paitsi Helena usko mun selitykset. Sopii Toivo. Soitteleeko Helena sulle useinkin iltaisin? Aina tarvittaessa. Kai sä ymmärrät sen, että majatalon ylläpitäminen vaatii 24 tuntia vuorokaudessa. Joo, joo. Tuus nyt tänne. Rauhoitu. Kaikki on ihan hyvin. Mutta entäs jos Helena saakin tietää sen, että sä et olekaan kotona, vaan risteilyllä? Se hoksaa sen ihan varmasti. Olisiko se niin kauheeta? No, siitä ei mene aikaakaan, kun Sanni ja Kallekin saa tietää meistä. Mun puolesta totuus voisi tullakin jo julki. Päästään paljon helpommalla. Kaikki aikanaan. Totahan sä hoet. Mä inhoittaa valehdella lapsillekin. No eihän se kiva oo. Ei, mutta unohdetaan nyt. Ja keskitytään siihen, miksi me tultiin tänne retkelle. Eli meihin. Jaha. Sillä taitaakin olla kohta sauna lämmin. Minäpä käyn vielä lykkäämässä yhden satsin pökköä pesään. Ei. Herra on hyvä ja ottaa vuorostaan rennosti. Minä käyn siellä saunalla. No, täälläpä onkin mahtava palvelu. Asetukset. Missä ne nyt? Tossa noin.
Helena, kuula. No hei Helena, se on Ismo täällä. Mä soitan mun luokkakaverin kännykästä, kun mä unohdin mun oman kännykän kotiin. Mukava kuulla sun äänes. Mä nimittäin just vähän aikaa sitten yritin soittaa sulle. Ai yritit vai? No ehkä tämä on jonkinlainen sellainen telepaattinen yhteys. Ilmeisesti. Onko siellä kaikki muuten hyvin? No, mullan kanssa on ollut vähän kärhämää. Sen takia mulla onkin vähän ollut ikävä sua. No kyllä säkin oot ollut mun mielessä. Ihana kuulla. Mutta mä en nyt häiritse sua pidempään. Saat mennä muistelemaan menneitä luokkakavereittes kanssa, kunhan et haksahda minkään entiseen heilaas. No en. Hyvää yötä, Helena. Täällä on niin kaunista. Katso, miten ihana toi käkkärä mänty. Ismo. Joo, kaunista on kaunista. Pitäisikö meidän ottaa tää reissu taas perinteeksi? Vaikka kerran vuodessa? Mikä sulla on? Sen Helenan puhelun jälkeen sä olet ollut jotenkin poissa. Mä luulin, että se asia sovittiin jo. Mistä sitten kiikasta? Kaduttaako sua tänne tulo? Älä nyt hulluja puhu, ei tietenkään kaduta. Keskity sitten näihin hetkiin. Jos sä siis yhtään tykkää musta. Totta kai mä tykkään. Sä oot paljon söpömpi, kun sä hymyilet. Ja sä oot söpö aina. Majatalo Amanda, Helena kuula. Se on Tanskanen täältä Kolin kodat ja mökit Oy:stä päiviä. Päivää. Olisiko Laitelan Ismo tavoitettavissa tästä numerosta? Yritin hänen toiseen numeroon, mutta en saanut yhteyttä. Ismo on valitettavasti just nyt matkoilla. Liekko lentokoneessa vielä? Tuossa se kotvan aikaa sitten jo lähti täältä. Lähti mistä? Täältä Kolilta. Kun minä menisin ehdottaa mainosyhteistyötä näin yrittäjien kesken. Anteeksi, sanoitko, että Ismo oli juuri Kolilla? Hän yönsä vietti. Oikein hyvin tuntui viihtyvän. Kukkuu! Onko ketään kotona? Reitti selvä. Kun me ollaan kerran kahden, ainakin jatkaa lennelomaa. Mikäs sen parempaa? Moi, Sonni. Hei, Ismo, katso, että onko mun roska silmässä. Juu. Ei täällä kyllä näy mitään. No, mulla on sulle tuliaisia ristelyltä. Meethän saa kiskaltakin. Kiitti kuitenkin. Onks kaikki hyvin? Joo. Miksei ois? Mä lähden nyt tapaa kavereita. Lähetä piti. Tää ei voi jatkuu loputtomiin näin. No ei oo tarkoituskaan. Mutta mä en ihan vielä lähtis huutelemaan meistä. Sen sijaan mä voisin katsoa vähän tarkemmin, että minkälainen roska siellä silmässä onkaan. Mä olisin voinut jäädä kotiin. Tästä päivästä ei seuraa kuitenkaan mitään hyvää. No mikä sua nyt nyppii? Ismo. No, onko se tupla puukannut huoneita vai? Tää ei liity työhön. Mä oon parisuhteeseen. Älä nyt vaan sano, että sä oot sittenkin tapaillut sitä. Ja mä luulin, että meidän suhde on vakava. Sä valehteli mulle. Väitti olleensa luokkakokouksessa Enossa, vaikka olikin Kolilla.
Mä en enää tiedä, mitä se mies puuhaa. No mä voin kyllä selvittää sen sulle. Mä haluan antaa sille mahdollisuuden kertoa totuuden. Mut sit jos ei siitä tule mitään, niin... No, oma paha asias. Isma. No hei Helena, mä olinkin just tulossa Amandaan katsomaan, että sulla on kaikki hyvin. Sepä huomaavaista. No, mites se luokkakokous sujuu? Se sujuu oikein hyvin. Musta tuntui ihan siltä, kun mä olisin siirtynyt ajassa taaksepäin. Nyt saatkin kertoa oikein juurta jaksaa sun matkastas. Ismo Laitala? Se on Tanskanen täältä Kolilta, terve. Ai, terve, terve. Ja... Kiitos vaan viimeisestä. Oli kyllä sellainen elämysmatka, että ei vielä unohdu. Kiva, että tykkäsitte. Minulle kuule pälkähti mieleen, että mehän voitais mainostaa toinen toistamme. Miltäs tämmönen yhteistyö kuulostaa? No äkkiseltään se kuulostaa ihan mahdolliselta. Mutta luonnollisesti mun täytyy keskustella tästä ensin mun yhtiökumppanin kanssa. Vaan minäpä jo soittelin sinne Amandaan ja juttelin tämän Helena Kuulan kanssa. Mitä kerrotko sä Helenalle, että sä tapasit mut siellä Kolilla? Totta kai, mutta ei tämä Kuula oikein osannut sanoa juuta taikka jaata tähän mainosideaan. Siksi tässä sinulle... Mun täytyy lopettaa nyt. Palataan asiaan joskus myöhemmin, kun mulle tuli nyt yksi asia hoidettavaksi. Huonoja uutisia. Helena on saanut tietää, että mä olin Kolilla, enkä siellä, missä mä kerron olevani. Mä oon alusta asti sanonut, että tosta sun suhmuroinnista on pelkkää harmi. No älä nyt irvaile siinä, vaan auta isäs. Mitä mä selitän tämän kaiken Helena? Hei, Helena. Mun täytyy tunnustaa sulle jotain. Mä en ollut missään luokkakokouksessa, enkä mä ollut edes Enossa, vaan mä olin Kolilla. Tiedän. Joku tanskanen soitti sieltä. Ai, se otti yhteyttä vai? Ja hyvä, että otti. Selvis mullekin, minkälainen huijari sä olet. Helena Kulta. Mä valehtelin vaan sun parasta ajatellen. Mä olin siellä Kolilla järjestämässä meille yhteistä matkaa. Ja sun ei pitänyt saada tietää siitä mitään, että yllätys ei menisi pilalle. Helena, miten se on? Vieläkö sä lähdet tällaisen moukan kanssa yhteiselle reissulle? Vai olit sä järjestämässä meille yllätysmatkaa? Miksi sun Kolille asti piti mennä? Oishan se voinut hoitoa puhelimessakin. Pitihän mun varmistaa, että se matka on sun arvoisesi. Eihän sua millekään B-luokan retkelle sovi viedä. Vain parasta mun Helenalleni. Ja mä luulen, että sä enää halua olla mun kanssa missään tekemisissä. Päinvastoin. Sä et Helena usko, mihin kaikkeen mä oon valmis. Että sä et vaan pety. Voi miten kultainen mies sä olet. Anteeksi. Et mä ees hetkeekään epäilin sua. Oikeastaan munhan tässä pitäisi pyytää anteeksi. Kuha et enää valehtele. Ja kannat mun repun siellä Kolilla. Täytyy sanoa, että mä oon otettu. Kiva, että tykkään. Tätät säkin musta vähän tykätä, kun oot nähnyt näin paljon vaivaa. Harva tarkistaa matkakohteen etukäteen.
Mutta sä oletkin aivan erikoislaatuisen ihana mies. Hei, kato! Miten ihana käkkärä mänty. Katso, miten ihana toi käkkärä mänty. Ismo. Anteeksi, sanoit sä jotain? Sanoin vaan, että on niin mukava olla täällä sun kanssa. Ilman minkäänlaista salailua. Meille. Etenkin sulle. Juu, lupasin kyllä olla häiritsemättä, mutta unohtu antaa nämä juustot. Kiitoksia vaan. Onpa mukavaa, että viihdytte. Vaan niinhän se tahtoo olla, että tää koli vie kyllä sydämen heti kertaheitolla. Oot ihan oikeassa. Mä oon ainakin ihan haltioissa. Vaan nytkö mulla alkoi viiraamaan päässä, kun... Mä oon ihan varma, että rouvalla ei sun... Rouvalla on kaikki ihan hyvin. Kiitoksia vaan. Ja nyt jos sopii, niin me haluttais olla ihan kahdesta. Tää on aivan uskomattoman upea irtiotto arjesta. Kiitos, Ismo. Ilo, se on kokonaan mun puolella. Pitäisikö meidänkin kirjoittaa tuonne vieraskirjaan jotain? Tottahan toki. Voisiko se olla, että tää on ihanteellinen piilopaikka rakastavaisille? Tänne edelliset on kirjoittanut, että kodan tunnelma oli yhtä lämmin kuin uudelleen rakastuneen pariskunnan. Oh, miten romanttista. Kiittäen Mikä sulle tuli? Mikä sulle tuli? Onko siellä jotain ikävää? Ei. Nuoriso on vaan piirrellyttänyt jotain kirkkoveneitä. Se kun kaikki kaunis pitää aina sotkea. Niinpä. No kirjoitetaan me nyt sinne jotain mukavaa. Anna mulle. Perhana! Nyt! Helena! Anna olla, Helena! Anna olla! Sä vaan poltat itses. Tässä on mennyttä nyt! Niin, rauha. Tämä oli kerta kaikkiaan ihana yllätys ja merkitsi mulle tosi paljon. Kiitos, Ismo, että sä toit mut tänne. Toivottavasti tää ei ollut sullekaan ihan pelkkä huvireikki. Mun mielestä me otettiin askel kohti meidän suhteen syvenemistä. No mukavastihan meillä on mennyt. Ja aina vaan parempaan suuntaan. No, sellaista se on kai, kun ystävyydestä kehittyy jotain vakavampaa. Mitä mieltä sä olisit, jos me kerrottais kaikille, kun me päästään kotiin? Jos nyt ei kuitenkaan ihan vielä. No, me ollaan vapaita aikuisia ihmisiä. Ja tätä teeskentelyä on jatkunut jo aika pitkään. No oikeassahan sä oot. Niin kuin aina. Mä oon vaan tullut niin varovaiseksi tällaisten suhteen. Mun elämäni aikana on ollut niin monta ihmissuhdesotkua. Helena, mä lupaan sulle, että tää salailu ei jatku enää kauan.